Ja joskus ihmisiä ympärillä on juuri tämän kaltaisia. They want to bring us down. They tell, who do you think you Sen are? sijaan, että nostaisivat meitä, he vetävät meitä alaspäin ja sanovat, kuka sä kuvittelet We are olevan. all the same. Me ollaan kaikki ihan samanlaisia. Moses had two kind of people that came to him. Mooseksella oli kahdenlaisia ihmisiä, jotka hänen luoksensa tulivat. Jethro with a genuine heart. Jethro, jolla oli puhdas sydän. He wanted the best for him. Ja hän halusi parasta Moosekselle. He gave him advice. Hän antoi neuvon. And Moses did what he told him. Ja Mooses totteli häntä ja teki sen mukaan. And then you have these two other men. Ja sitten on nämä 12 miestä. Korah, Dathan, all the other men that they brought with them. Koora ja kaikki nämä muut veijarit, jotka hän pyysi mukaansa. And they wanted to control Moses. Ja he halusivat kontrolloida Moosesta. Moses just like us. Mooses, sä olet just niin kuin mekin. We can do it. Mekin pystymme siihen. You're not better. Et saa yhtään sen kummempi. We are also chosen. Me ollaan myöskin Jumalan lapsia. It was the wrong attitude. Se oli väärä asenne. And I want to tell you something Ja here. haluan kertoa sinulle jotain tänään. So many people here. Niin monet teistä täällä. You guys are just the opposite from this. Te olette täysin päinvastaisia kuin nämä kaksi. You say, I'm not good enough. Te sanotte mieluumminkin, että ei minusta mihinkään ole. I can't do it. En minä tähän pysty. I'm not talented enough. En minä ole kyvykäs. I'm not good enough. En minä ole riittävän hyvä. I'm just a humble Finnish. Minä olen vaan nöyrä suomalainen. Small Finnish. Pikkuinen suomalainen. Small Finnish lady. Pikkuinen suomalainen. Small Finnish girl. Pikkuinen suomalainen tyttö. Why does God want me to do something? Miksi Jumala haluaisi, että Me, minä tekisin the jotain? nothing, nothing. Minä ei mikään tekisi jotain Jumalalle. That's also a wrong attitude. Sekin on väärä asenne. I know that's for many of you. Tiedän, että tämä kuuluu teille monille. Why me? Miksi minä? He can use. Yes, God, use her, but me. Kyllä Jumala tuota voi käyttää, mutta että Oh, minua. I'm so humble. Minä olen niin I'm nöyrä. nothing. Minä en ole mitään. If you think that you're nothing, it's also pride. Jos sanot, että et ole mitään, niin se on ylpeyden muoto. One day, Yhtenä päivänä I had to do something in church. minun täytyy tehdä jotain seurakunnassa. And then I said, I'm not doing it. Ja sanoin, että en minä jaksa sitä tehdä. Because I'm not really so good to do it. Koska ajattelin, että en mä nyt ole ihan täysin pätevä siihen hommaan. Because I wanted to do it perfect. Koska mä halusin tehdä sen täydellisesti tai ei ole. And if I couldn't do it perfect, I wouldn't do it. Ja jos sä kerran pystyt täydellisesti tekemään, niin sitten et tee ollenkaan. Because what if the people saw I made a mistake? Mutta mitäs jos ihmiset näkevät, että mä teenkin pienen virheen? What if it would not be so good? Mitä jos ei siitä tulekaan ihan täydellisesti? And God spoke to me. Ja Jumala sanoi minulle. And He told me, you prideful girl. Ja sanoi, että sinä ylpeä tyttönen. You don't want to do it because you think you're humble down. Oh. Sä et halua tehdä sitä, kun olet muka mielestäsi nöyrä. But it's pride that makes you not to do Tässä it. on itse asiassa ylpeys, joka estää sinua tekemästä sitä. So many times. Niin monta kertaa Humbleness and pride just mixed together. nämä nöyryys ja ylpeys ovat sillä tavalla sekaisin keskenään, että ei niistä oikein saa eroa. I realized that what I thought was humbleness, Tajusin, että mitä minä kuvittelin nöyryydeksi, it was my pride. olikin itse asiassa aivan That omaa said, ylpeyttä. oh, I'm not doing it with those. I Sitä won't sing with samaa. those that can sing too well. En laula noiden kanssa, jotka laulavat minua paremmin. I won't do this because it's not so perfect. En tee sitä ja tätä, koska se ei ole aivan täydellistä. Pride. Ylpeys. God had to confront me with that. Jumalan täytyi osoittaa tämä minulle.